Terve, oletko koskaan pohtinut, että kuuluuko tämä leggingseihin pukeutuva suomirapin järkäle Illuminatiin? En minäkään, kunnes kasuaalisti selasin interwebsejä ja huomasin Slim Millin haastattelun. Niin tehän kannustatte nuoria esimerkiksi tekemään. Mä lähdetään, niin kuin te olette jakanut nuorten tyttöjen herutusvideoita, alaikäisten tyttöjen herutusvideoita. Herra jestas! Okei, no niin. Ja niin kuin, miksi? No niin. Okei, mä selitän. Siellä ne lähettää mulle. Mä en niin kuin, tiedätkö, dark webin ylläpitää. Mulla on oma internetti ja mä en niin kuin palvelimen ylläpitää. Kerrataan. Oon dark webin ylläpitäjä ja mulla on oma internetti ja oon palvelimen ylläpitäjä. Pyhä jysäys, lipsauttiko Slimmil juuri omistavansa dark webin? Mahdollisesti on selvitettävä, mikä dark web oikein on. Voi perrurkele. Dark web on salainen internetin osa, jossa on havaittu olevan verkkokauppoja, joista voi ostaa huumeita, aseita ja jopa palkkamurhia. Maksut suoritetaan kryptovaluutta bitcoinilla. Huumeita bitcoineilla, hetkonen. Näetkö yhtäläisyydet Slimmillin kanssa? En minäkään vielä. Hetkonen, Slimmille tunnetaan huumeeseen viittaavasta kirjainyhdistelmästä XDLSD. Lisäksi Slimmille kertoo omistavansa 10 bitcoinia. Mulla pikselinä 10 bitcoinia, arvokkaampi kuin 10 simosoinia. Vaikuttaako tämä sinustakin epäilyttävältä? Ei minustakaan, mutta Slimmille kertoo 10 bitcoinin olevan arvokkaampi kuin 10 Timo Soinia, on siis laskettava Timo Soinin arvo. Video ladattiin YouTubeen 2. heinäkuuta, jolloin bitcoinin arvo oli noin 2392 dollaria, eli noin 2025 euroa. Lisäksi Timon arvoa nostaa tyylikäs kampaus, lasit sekä 39 asteen kaula-aukko, jolloin saamme kokonaissummaksi 7,529,612,02 turkin liiraa, joka on coinmill.comin mukaan 1,007. Hetkonen, Coinmill, onko Slimmill oikeasti Coinmill? En tiedä, joten otetaan selvää. Coin coins koliko raha maha napa pohjois napa pohjoinen pohja pohja mariaanien hauta tyyni meri tyyni tyyn lakana kana ana overwatch vats ranne kello vartin yli 6:06 pihlaja pihlajan marja banaani on marja banaani ei ole pyöreä omena on pyöreä apple iphone x face id tunnistaa käyttäjän kasvojen geometriasta Slimmillin kasvoja ei tunnista hiusten alta saat Tumaako? En usko. Mutta mitä tekemistä tällä on Slimmillin Illuminatiin kuulumisen kanssa? Anna, kun kerron. Koska Apple ei tunnista Slimmilliä, Apple on palkannut muurahaisia kutittamaan Slimmilliä, jotta Slimmill ei pysyisi paikallaan, jotta Slimmillin hiukset heiluvat pois kasvojen edestä, jolloin Apple voi skannata Slimmillin kasvot pöydällä olevan iPhoneen kameralla. Mutta miksi Apple haluaa skannata Slimmillin kasvot? Siksi, koska hänen kasvon piirteillä Apple pääsee käsiksi Slimmillin ranteisiin sijoitettuihin huippusalaisiin virtapiireihin, joihin Illuminati on tallentanut huippusalaista tietoa, joten Slimmill on Illuminati confirmed. Epäiletkö jonkun kuuluvan Illuminatiin? Kerro se kommenteissa, niin saatan tutkia tapausta seuraavalla videolla. Tykkää videosta ja subscribe kanava, niin saat. Seuraa mua myös Instassa, niin saat lämmintä kättä. Tämä ei ole scam.